Joo. Ja me tässä nyt X-vlogissa näytetään naamojamme, ainakaan vielä, mutta meidän vartalo saattaa lähteä. Elikkä, you can't see something. Tiedättekö mikä X-vlog on? Se on semmonen, missä on herra X-poika. Yeah. Se on X-vlog. Joo. Koska me ollaan sellaisia X-Men. Me ollaan toisiamme X-Meniä. Me ollaan toisiamme X-miehiä. Ei mitään. Teidän nimet. Toi on Matti Pekkanen. Nää on Juhope. Ja piirit jyrää. Ei ne ihan oikeesti. Siis kyllä ne jyrää, mutta se ei mitään. Miten sä sanois? Mä sit nähnyt sun naamassa äsken. Sä et nähnyt, koska sä et kuvannut sitä. Ei, no kyllä mä sun näin, kun mä katoin sun Scheibernaamassa. Ei mitään muuta. Mitä me nyt tehdään? Me tultiin Valtsusta. Ostamassa karkki. Oi vittu, ne saatana neekkerit omasta sen. Selvetti. Mä voin kertoa teille toisen faktan. Niin. Me ei ainakaan ole Jore-presentti. Ei. Me ollaan ihan eri tyypit. Mä tiedetään siitä, koska me ollaan katsottu niiden videoita. Ja niin. Kolmas fakta. Vältä aina nuorisoa, koska ne oikeesti hakkaustyössä. Jossa ei syö lähes. Ja en suosittele. Ei. Mä laitan heti tauon, kun ne tulee. Eiks mikä nyt on aika? No. Tuo X-Login crazy tempaus. Otetaan keskari noita. Kuuleekohan tää kamera? Ja kuvaa mun keskari, kun mä menen ohi. Ava. Okei, on valmis.